Toinen juttu sen jälkeen, eli tiedätkö me pääse. Mut menkää te, pitäkää hauskaa. Ja nyt siis kertokaa huutoa vedelle terkkuja. Mut eikä sit ensi vuonna? Varmasti, ensi vuonna. No, meidän on kai aika lähteä. Mukavaa matkaa. Kiitti. Mukavaa lampea. Harmi, et nyt et voi saada vauvoja senkaan. Tuo oli niin tylyä. No eikö? Mukavaa lampee. Kuka niin sanoo? Se on suorastaan huonoa kasvatusta. Eivät he! Sinä! Näkö? Niin, sä. Okei. Multa lähti vähän räpylästä, mutta muutto. Se on typerä idea. Okei, sä oot mahdoton. Miksi? Koska mä löysin meille turvallisen paikan, jossa me ollaan onnellisia. Ei vaan sä olet onnellinen. Mitä? Mä vain haluan lähteä katsomaan maailmaa. Niin mäkin, Lisa. Ja missä jammaillaan? Te tosiaan haluatte sitä? Joo. Oikeesti? Joo. Kattokaa miten sympysti on! Yes! Dancea tulee! Ei, se ei tule. Danceta. Ai, oikeesti. Ai, oikeesti. Ai, oikeesti.